Hei! Mulla olisi jotain kerrottavaa. Mä oon niinku alusta asti pyrkinyt pitämään tämän blogin niinku aika rehellisenä ja kertomaan rehellisesti mitä tapahtuu ja en tietenkään kaikkein henkilökohtaisimpia asioita ole kertonut, mutta niinku pääpiirteittäin, että en ainoastaan vasta yleensä mitä mä selitän siis niinku vaan pintapuolista, vaan yritän vähän niinku näyttää mitä sillä pinnan alla tapahtuu myös. Ja nyt on käynyt semmonen juttu, että mä oon rikkonut mun sääntöjä ja mä oon vähän niinku parisuhteessa. Ja osa teistä onkin sen varmaan jo rivien välistä voinut lukia, jos mä en sitä itse ole kaverille henkilökohtaisesti kertonut. Ja tosiaan tämä poika, joka mut sinne tanssijoisinkin vei, Eric, hän siis on niin siis hänen kanssaan. Ja multa pyydettiin kertomaan vähän, että miten tässä näin tapahtui. Ja että kyllä mulla on tässä muuta kerrottavaa, voisin kertoa vähän tästä ihmisestä. Eli me tavattiin saman tien koulu alkoi. Mulla piti olla Espanjaa sillä 4. tunnilla, mutta sitten mä vaihoin sen tuohon ASB, joka tietää sen, missä on meillä tuo 50-henkinen porukka, me ajetaan kouluasioista ja järjestetään kaikki tekemiset ja vähän oppilaskunta, hallitus, joku semmonen. Hän oli siellä ja saman tien kun mä näin sen ekana päivänä, niin mä olin silleen, kuka toi on. Ja mun kaverit, mun ekat kaverit, tai jotka näytti mulle silloin paikkoja, joiden kanssa mä oon nyt lähentynyt viime aikoina, niin muistutti mä just, kuinka mä kysyin silloin heti ekana, että kuka tuo blondi poika on tuolla. Ja viime kesänä, ennen kuin mä lähdin, niin yksi Dominic löysi mut Facebookista. Se on itävaltalainen, eli puhuu saksaa. Niin löysi mut Facebookissa ja sanoi, että ootko menossa Salinasin vaihtoon, että mä olin siellä vaihossa itse viime vuonna. Ja kertoi mulle tästä paikasta ja etukäteen ja sanoi, että tuun varmasti tykkäämään. Se sanoi, että koulu on tosi iso, että jos tarvit apua, niin mun hosteli voi varmasti auttaa sua. Ja mä luin sen, että mä tulin tänne, niin mä muistin, että se olisi sanonut, että kaverit, niin se sanoi, että mun hostveli, joka on seniori siinä koulussa, niin voi varmasti auttaa sua, mutta mä unohdin se sanoa, että veli. Mä muistin, että se sanoi, että kaverit. No sitten mä menin kouluun ja tämä poika tuli sitten, Eric, ei Dominic, vaan koska Dominic on Itävallassa takaisin, niin tuli, että ootko sä se ulkomaalainen vaihtari, että mä oon Eric, ja sanoi jotakin Dominicista, mutta mä en kuullut. Mä vaan nyökyttelin, juu, tiedän Dominikin. Ja niin sitten pari päivää meni ja mä olin aivan ihastunut tähän poikaan ja sitten mä olin, että voi vitsi, että oispa tämä nyt sen hyvä kaveri, niin että Dominic, kun se sanoi, että mun kaverit voi näyttää sulle paikkoja ja auttaa sua, niin että oispa se tarkoittanut tätä poikaa ja koitin ottaa selville, mutta en löytänyt, enkä saanut tietoa, että oliko ne hyviä kavereita vai ei. Mä sitten menin lukkeen koulun jälkeen meidän keskustelut uudelleen ja se olikin sanonut, että mun host-veli. Sitten mä olin, että voi vitsi, että kukahan tämä veli nyt on, että onko aivan joku semmonen. Sitten mä otan nyt selville, kuka se sen peli on ja katselin sen kuvia, ei löytynyt mitään perhekuvia eikä mitään. Sitten oli semmonen kans joku San Francisco ja sitten mä avasin sen ja siinä oli kuva, että Erikistä. Mä en tiedä, miten sen tuossa sanoo suomeksi. Se sanoo Erikistä. Niin kaikki sanoo mulle sitä Eriksi vai tolle ääntä enkuksi. Ehkä mä sanon se suomeksi Erik. Niin oli kuva siitä ja Dominicista, että kuvatekstinä oli, että mun veljen kanssa San Franciscossa. Mutta yes! Se on sen veli siis. Ja sitten mä sanoin, että sä olit sen veli, että se sanoi, että
sen veli voisi auttaa mua. Hosteli ja silleen, juu, mä olin se. Ja ekana viikkona se sitten lounalla niin sillä auto siis. Ja niin se näytti mulle paikkoja täällä, näytti niin kauppoja, uimahallia ja tyylipäkin ravintoloita, pikarokkopaikkoja ja tämmöistä. Sitten meille tuli kavereita. Kavereita tuli ja yhdessä mentiin kirkkoon, ei siis yhdessä, mutta siis siellä nähtiin ja koulussa oli se sama tunti, mutta ei mitenkään hirveän läheisiä kuitenkaan, vaikka olisin varmaan halunnut. Ja sitten tuli näin jatkui se eka puoli vuotta. Välillä oltiin parempaa kavereita, välillä ei oltu tekemisissä, tai niin oltiin tekemisissä, mutta ei niin pidetty sitä niin paljon. Sitten uuden vuoden jälkeen Emilia sanoi mulle sitten, että kun mä olin niin mä luulin, että mä en ole menossa niihin tanssiaisiin. Ja sitten mä olin suunnitellut, että mä lähen sinne Linda-synttäripileisiin, sinne muutaman tunnin ajomatkan päähän. Mutta tässä Emilia sanoikin mulle, että musta tuntuu, että sä jatkat tanssia. Ja sitten mä olin silleen, että mitä? Miten niin? Sanoin, että no, musta vaan tuntuu vähän siltä. Sitten mä sain niin selville, että joku oli uuden vuoden aattona sinä iltana laittanut Emilille viestiä, että onko mä menossa kenenkään kanssa, koska tämä joku ihminen haluaa pyytää mua. Sitten sitten mä laskin 1+1, että okei, Erik oli Kiinassa uuden vuoden ja kaikki mun kaverit oli siellä, missä mä olin. Niin, ja sitten se sanoi, että kun mä olin silleen, että mä en tiedä, haluanko mennä sen ihmisen kanssa, että en mä kenenkään randominkaan halua mennä. Se oli silleen, että tämän ihmisen kanssa varmasti haluat mennä. Ja mä sitten varastin sen puhelimen sen jälkeen autossa ja sitten salaa katsoi, että kuka se oli tekstannut, niin sehän oli Erkki laittanut viestiä. Sitten sitten tosiaan pyysi mennä tanssiaisiin ja sinne mentiin yhdessä ja sitten siellä jotakin sitten ja se oli 3 viikkoa sitten ja sitten meillä itse tanssista jalkalle jatkot. Katseltiin siellä leffaa ja yhdessä ja niin ja sitten seuraavana viikonloppuna päätettiin mennä sinne altaalle ja mentiinkin sinne ja sitten pyydettiin kavereita meidän mukaan ja viime viikonloppuna sitten oli ne sääkin synttäripirskeet ja siellä yhdessä katsottiin leffaa ja se oli niin ulkona ja meillä oli makupussi, niin jaettiin sitten mun makupussi ja siellä sitten katseltiin tähtiä, mieluummin katsottiin tätä leffaa ja juteltiin vaan ja seuraavana päivänä oli sitten ne jalkapallopelijuhlat, paljon juhlia viime aikoina ja sitten siellä kanssa yhdessä sohvalla katsottiin niitä pelejä ja sen jälkeen sitten se lähetti yhdessä sieltä pois ja sitten se jotakin siinä ja sitten mä kysyin, että mennäänkö Itä-Salinassa, niin kun se oli luvannut mulle näyttää sen. Itä-Salinassa on siis tosi vaarallinen paikka ja sinne en saisi mennä. Se on se, missä niitä huorat liikkuu ja sillä on ne mikä se suomeksi olisi niin kuin ne jengit. Ja sitten käytiin siellä ajelemaan ja sitten mentiin jäätelölle ja se vei mut sitten kotiin ja sitten mä ajattelin, että mä tämän vuoden jälkeen, niin kuin, että mä enemmän kadun niitä asioita, mitä mä oon tehnyt, kuin niitä, mitä mä tein. Mä päätin kysyä, että mikä tää juttu oikein on, että missähän me oikein nyt mennään. Me oli vähän sellainen olo, että jotenkin on ehkä enemmänkin kuin ystävyyttä vaan nyt pelissä. Ja se sanoi, että joo, että niin mä kysyin, että en mä tiedä, teekö sä niin tällaisia asioita kaikki sun kavereitten kanssa, että mä en yleensä. Se sanoi, että en, että pakko sanoa, että hengailu sunkaan on tosi hauskaa ja en tee tämmöisiä asioita kaikkien kanssa. Ja että jos et ole huomannut, niin mä tykkään susta, mutta en ole vaan tiennyt, miten sä reagoit siihen, kun sä oot vaihteri, joka tarkoittaa, että et ole Kaliforniassa koko loppuelämää tai niin ikuisesti. Sitten mä laitoin sille pitkän viestiä ja kerroin, miten mulle yksi toinen vaihteri sanoi, kun mä juttelin sen kanssa ja sanoin, että en mä tiedä, kun kaikki sen arvosta, että en mä halua niin särkeä mun sydäntä lopussa, kun mä lähden. Niin sanoi, että se on parempi rakastaa ja olla rakastettu, kuin että ei olisi ikinä rakastanut ketään. Että se on itse vanha vaihteri, että se oli siellä 2007 vuonna, eli siis joku 5, 6, mikä vuosi nyt on, 8 vuotta, 5, 7, kuitenkin. Niin
sanoi, että se siellä seurusteli, mutta nykyään se on niinku paras kaveri sen kanssa. Ja siinä voi käydä niinkin. Niin sitten me sanoi, että mä rakastan, niinku sanoi, että I love the way you put that. Eli niinku tavallaan, että rakastaa sitä tapaa, miten mä sanon sen. Ja niin sitten siitä sitten tää lähti. Erik tosiaan on 18. Se on se on ehkä vasta sille. Niin. 18. Se on seniori meidän koulussa. Se harrastaa niitä uimahyppyjä myös. Se on tosi hyvä, se on niin kuin meidän koulun paras. Ja sitten se harrastaa sitä 5 kertaa viikossa semmoisessa paikassa kuin Santa Clara, joka on 1,5 tunnin ajomatkan päässä. Ja se joka päivä koulusta tulee meidän koulureeneihin, on siellä puolet ajosta, eli tunnin 4 asti. Ja sitten se lähtee ajamaan sinne 1,5 tunnin ajomatkan päähän, reenaa 2 tuntia ja tulee takas. Se on 9 illalla kotona ja tekee autossa läksyt. Eli se tosiaan niin reenaa paljon ja on niin kunnianhimoinen. Ja se lähtee tosiaan yliopistoon, Colorado-osavaltioon, ilmavoimiin. Se on niin Air Force Academy, joka on niin ilmavoima-akatemia tai jotain tällaista. Se on niin mä kuulin, että se olisi niin arvostetumpi mitään niin vaikka Harvard tai Yale, nämä mitä leffoista vaan näkee näitä yliopistoja. Tosiaan pääsin sinne sisälle, joka on aika huippujuttu. Siellä on hirveän tiukat säännöt. Siellä on otetaan puhelimet pois ja voi kirjoittaa vain kirjeitä. Jos se lähtee sinne, niin se pitää sen koulun jälkeen palvella 5 vuotta. Se ei tiedä mihin se joutuu, mutta en varmaan enkä Afganistanin joudu, mutta kuitenkin johonkin päin maailmaa ei varmaan voi itse päättää. Ja ei saa pois toiselta kampukselta, pitää tukka leikata pois ja on tosi outoja sääntöjä, pitää kävellä vaan seinään vieressä, jos tulee jotakin arvostettuja ihmisiä vastaan ja jotakin aivan ihmesääntöjä. Että niin me molemmat ollaan lähdössä. Se lähtee sinne Coloradoon 2 viikkoa sen jälkeen, kun mä oon lähtenyt niin täältä. Eli ei ole koko kesää kotona. Se menee sinne. Sillä alkaa siellä jo koulu kesäkuun lopulla ja niin molemmat tietää, että molemmat ollaan lähdössä pois, eikä varmaan voisi toimiakaan tämän jälkeen, että kun molemmat se on siellä kampuksella ja siellä on ne tiukat säännöt sillä puhelin, se voi kirjoittaa vain kirjeitä ja kuitenkin se on pitkä välimatka, jos ei ole mikään 4 vuoden koulu, vaan siihen tulee vielä 5 vuotta päälle sitä palvelemista, niin ei me oikein ole sitä puhuttu. Mutta kyllä me molemmat varmaan tietää, että tämä on nyt vaan nautitaan näistä viimeisistä 5 kuukaudesta, mitkä meillä on. Ja sitä paitsi mä sanoinkin, että 5 kuukaudessa voi tapahtua paljon asioita, että ikinä ei tiedä mitä tapahtuu. Että voi olla, että erotaan, ei sitä ikinä tiedä. Se on kuitenkin tavallaan aika pitkä aika. Niin tässä nyt vaan katsellaan päivä kerrallaan mitä tapahtuu ja näytetään meidän ajasta yhdessä. Mä voin tosiaan niin koittaa ottaa jotain kuvia ja joku pysyvideo jotakin siitä. Niin voin yrittää, jos saan jotakin matskua aikaiseksi. Mutta nyt ajattelin tulla ihan itse vaan videolla kertoon. En jaksanut kirjoittaa. En mä tiedä, unohdinko mä kertoa jotain, mutta siinä kai ne tärkeimmät tuli. Mä ajattelin, että jotenkin aika iso asia. Miksi mä salasin sitä? Kyllähän poikaystävät on ihan ei mitä salaisuuksia ole. Niin ajattelin kertoa, että täällä on tapahtunut vähän samanlainen tilanne. Mutta niin. Sitten itkettää lentokentällä, kun pitää sanoa heippa. En jaksa kuunnella aivoja. Kuuntelen mieluummin sydäntä, mitä se sanoo. Ei ehkä ole kovin viisasta, mutta niin kuin se sanoi se toinen pähtäri, että se on parempi. Että kuitenkin oot rakastunut ja oot
ollut tiesin, että oot ollut rakastettu, sua on rakastettu, sua kuitenkin niin kuin, että ikinä olisi rakastanut ketään tai ollut rakastettu. Mutta niin, semmoista tällä kertaa.